Moi, mä olen Elitty Mammanpoika, Juho Ylitalo, 25 vuotta, hauska tutustua. Eipä tässä järkeä sen enempää alkaa selittelee, joten aloitetaan. Mä oon oikeakätinen. Mä olin 5, kun mä opin pyöräilemään ilman apupyöriä. Ainoa urheilulaji, missä mä oon edes jokseenkin hyvä, on uinti. Mä oon mun perheen Kuopus. Mun kengän koko on 45. Mä rakastan saunomista, et silloin kun mä olin lukiossa, niin mun isä lämmitti saunan melkein joka päivä. Mun nimipäivä on samana päivänä kuin mun synttärit, eli 24. kesäkuuta, mutta se ei liity mitenkään siihen, että miksi mun vanhemmat antoi mulle nimeksi Juho. Et se on täys sattuma. Mä en osaa pitää kynää silleen oikeaoppisesti, että kun sitähän pitäisi pitää jotenkin näin, niin mä pidän sitä niin kuin näin. Ja eskarissa sitä pidettiin tosi isona ongelmana, että mä sain semmosia erityiskyniä, semmosia vähän niin kuin kolmiomallisia, mutta eipä se auttanut, eikä se kyllä mun kirjoitustaitoon ole millään tavalla vaikuttanut. Suomen lisäksi mä oon käynyt yhteensä 7 maassa. Mä en ole todellakaan mikään gamer, mutta lapsuudesta mun suosikkikonsoli on ehdottomasti Nintendo GameCube. Mä pelasin usein mun veljen, välillä mun äidin ja välillä ihan yksin Mario Kart Double Dashia ja Mario Party 4 tosi paljon sillä. Mut joo, eipä mulla muuta. Halusin vain kertoa teille vähän tällaista nippelitietoa itsestäni. Seuraavan videon asti, moikka!